Sitten otetaan nyt vielä, kun laitteisto on kasassa tää vanha setti, niin otetaan tähän nyt vielä tuo laitteistoesittely. Ja mitä tuolta autosta löytyy tällä hetkellä ja mitä sinne on tulossa lisää muutoksia. Mutta ennen sitä pestään. No niin, nyt on ravat pesty kyljistä, niin voi hyvin lähteä tekemään kalustoesittelyä, mutta otetaan tosta tommonen Ground Zero huikka ja ruvetaan lähteä etenee. Elikkä liukuoven takana on ulossoittamista varten niin kutsuttu rakkarplankka. Siinä on 4 8-tuumasta Ground Zero midiä ja 2 diskanttia. Samoja mitä on ovissakin ja kojelaudalla värkkejä. Siinä on joku 250 litrainen passokotelo liitettynä väliseinään. Väliseinään on siirretty pari senttiä taaemmas. Siihen on vanerivahvikkeet tehty. Sitten on täältä kontin puolelta niin Raptorilla maalattuna, että kestää kulutusta, ja laitettu vähän se enduropyörän renkaa pitimiä ja kiinnityskiskoa. Ja takatilassa on sitten nämä ProWorksin moottoripyörän kuljetustellingit. Ne on tosi mukava käyttää, että en kyllä vaiha liinoihin enää ikinä takaisin. Ja katossa siellä menee ledinauhat vähän valaistusta luomaan. Ja sitten auton lataus, hupiakuston lataus tapahtuu tuosta tankin luukun alta. Siellä on Defan laturi. No mitä ne oviin päästään sitten, niin täällä on 5 kappaletta kaseja. Ylemmät 2 kappaletta on koteloituna ja ne on säädettynä keskiääniksi. Ja 3 alinta on sitten vapaasti hengittää tuonnetta. On siinä tuo refleksi aeroportin pätkä vähän niinku näytillä vaan. Se oli niin jotenkin kolkon tyhjän näköinen, kun se oli ilman mitään, niin mä halusin siihen tollasen sitten laittaa, mutta ne on sitten hengittää tonne ovipahvin sisään ja ne on sitten niinku mideiksi säädettynä. No hyttiin kun päästään, niin siinä on paljon porukka kysynyt portteri-ihmiset, että mitkä nuo on, niin ne on Transporter HQ. Ihan penkin päälliset vaan keltaisella teemalla totta kai. Ja täältä on sitten kattoon asennettu LED-valaistusta. On kattoverhoilut maalattu, A-pilarit verhoiltu. Diskantit löytyy täältä. Siellä on viemäriputke rautatulpasta tehty diskanttikupi, kun tähän ei ollut saatavilla mitään tekeleitä. Mä parilta 3D-tulostajalta kysyin, mutta niistä ei ikään kuulunut mitään, niin tehtiin raudasta sitten. Mutta väliseinässä on sitten, mistä tää näkee, niin siellä on 3 kappaletta Ground Zeron 12-tuumaisia bassoja. Niille on SPL Dynamicsin Icein 3,5 tonninen. Siellä on Icein 150.4. Se ohjaa tuota takapaketin midejä.
Soittimena on Alppinen 178 PT. Mikäpä muukaan. Ei vaiskaan, kyllä tossa nyt näyttösoitin tulee nyt vaihtumaan näillä näkymin. Sitten tuonne vielä. Akustoa täällä on 4 kertaa 50 amperituntisia Exide AGM:iä. 2 on kuskin penkin alla ja 2 on vänkärin penkin alla. Ne on täällä. Sieltä on otettu toisesta akkupaketista virrat ja maadotukset ja 8 tuuman rännillä tulee tuohon keskipäisen penkin nilikoille ja siellä on sitten SD-vahvistimia. Ne tulee jäämään ja SPL:t lähtee pois kokonaan. Mutta on saatu niinku paketti siististi, että se on niinku käytännöllinen verme vielä kuitenkin käyttöön, että tää on käyttöautona. Autohan on 2014 vuosimalli T5.1 etuveto huippu 114 heppanen tykki. Mutta mikä itellä oli pakollisena kriteerinä, niin halvat käyttökustannukset ja 6-ovisuus, niin siinäpä ne oikeastaan tärkeimmät pakettiautossa, niin kuin mitä itellä on, että loput saa tehtyä sitä aika lailla ite mieluisaksi. Sitten mietitään, että mitä tuleva kausi tuo, että mitä tulee muuttumaan. Niin näillä näkymin tuo väliseinä lähtee kokonaan, se on myynnissä ainakin vielä toistaiseksi. Se lähtee kokonaan pois. Siihen rakennetaan näillä näkymin pämppärikotelo ja 315 tuumasta passoa tulisi siihen. Sitten passot tulee vaakaa. Tuohon tulee levyjen passot siihen. Siihen takaseinään ikkuna, että ne näkee, koska nyt noita ei ole passoja nähnyt tuolta yhtään. Kotelo tulee kattoon asti korkeaksi. Siihen olisi tarkoitus, että tämä niin sanottu rakkarplankka, se kasvatetaan kanssa kattoon asti korkeaksi. Ove pysyy aika lailla tämmösenään johonkin, en tiedä mihin kohtaan, mutta johonkin kehitellään diskantit vielä niin kuin ulossoittoon varten. Että tässä oli vähän ongelmana se, että kun varsinkin auton taaksepäin kuunteli, niin sieltä puuttui diskantti kokonaan. Ja kun ei ole mitään diskanttia, mikä sinne päin soittaa, niin luonnollisestikin se puuttuu. Penkit tulee pysymään tällaisenään. Ratin ja vaihdekepinnupin verhoilusta siitä on vielä vähän kauppa hieronnassa niin sanotusti. Soitin tulee vaihtumaan Pioneerin näyttömalliseen, että saa peruutuskameran siihen ja valaistusta tullaan muuttamaan, mutta sitä en ihan tiedä vielä, että kerkeenkö ensimmäisille messuille sitä tekemään. Se on semmonen, että aika näyttää miten kiire tulee.
Jos tätä päivää katsotaan, milloin tätä kuvataan, niin 6 viikkoa American Car Showhun, milloin pitäisi olla värkit tehtynä, niin saattaa tossa kiire tulla. Katto pitäisi vahvistaa alumiinisoiroilla. Sitten takatilasta pitäisi vaneroinnit verhoilla. Vähän maalata, kun tuolla on edellisen omistaja jättämiä jälkiä ja lattiaan keksiä joku siisti matto tai levy tai jotain. Mitäs muuta sitten? Vanteet pitäisi saada vaihdettua. Ne on tuolla. Ei näytetä tuo enempää. Teippaukset tulee vaihtumaan kokonansa. Nämä oli vähän tällaiset viime hötsiin piti saada nopeasti jotain. Nämä on vähän tällaiset yksinkertaiset tekstitarrat. Että tuon oli toi hötsiralli nyt semmonen oikeastaan mihinkä tuli tähdättyä. Niin ja unohdin mä tuon mennään penkin alle vielä, niin se on 10-kanavainen prossu totta kai. Sitä unohtamatta. Tästä on luonnollisesti tuo refleksiputki lähtee kokonaan pois ja tuohon tulee tilaa käytettäväksi, että varmaan tuohon tulee sitten vahvistinräkkiä ja akustoa sekin on vielä vähän auki, mitä tulee tuosta ja paljonko ja et cetera. Sitten olisi mitä nyt tuossa viime kauden aikaan, niin alkoi kuskioven sisältä tulee joku räminä. En tiedä mitä sieltä on revennyt. Vepasta on kelloa välillä mykkä ja välillä ei. En tiedä onko siellä vaan johto irti tai liitin löysellä tai jotain vastaavaa. Ja tää on alkanut rämisee ihan hulluna. Siitä joutuu niinku passotellessa niinku pitää kiinni, jos ei jaksa kuunnella räminää. Eihän sitä kukaan jaksa kuunnella. Ja mitäs muuta? On mulla kyllä tuolla listalle kirjoitettuna kaikki, mutta eihän nyt tuu mieleen, kun ei ole listaa tässä. Ei yllättävän hyvin mä muistin, että mitä siitä listalta jäi oikeastaan 2 asiaa vaan puuttumaan. Nää vaihtuu oikein keskiäänielementeiksi, eli ovista vapautuu silloin 4 kappaletta. Ja ne laitetaan tähän sitten rakkarplankkaa jatkoksi ja sitten taustapeili täytyy poistaa. Koska se on nytkin jo siinä, se heiluu aika lailla, niin mä veikkaan, että kun se tulee heilumaan entistä enemmän, niin ettei sitten pärköä lasi siitä syystä. Katsotaan minkälaista kontenttia saa alkaa tehtyä tosta sitten, kun alkaa rakentamaan uutta settiä tuohon, että muistaako sitä ollenkaan laittaa kameraa pyörimään vai onko tämän setin rakennusvideo täysin semmonen, että kun te alussa peruutin auton pihalle, niin sitten se vaan ajetaan uusien teippien kanssa ulos. Niin aika näyttää, että miten sitä. Ja 6 viikkoon tommonen projekti, niin
missä on paljon työvaiheita ja sellaisia aikaa vieviä työvaiheita, niin siinä saattaa tulla vähän kiirekin. Mutta pyrkimys olisi American Car Showhun päästä ja auto on sinne jo valittu, niin kai sitä on pikkuhiljaa pakko ruveta jotain tekemään.